Hei ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Meika Pirita ja tänään ajattelin, että tehdään kynsilakkaus tai manikyyri näille ihan luonnon kynsille. Ja yksi hauska juttu vielä tässä, niin mulla katkesi tuosta etusormesta justiin eilen. Se meni ihan niinku tuosta alhaalta poikki, että se tuo etusormi ei nyt niinku kuulu joukkoon. Niin tehdään tässä vielä sellainen, mulla on tällainen joku ikivanha kotikeelikynsipaketti, niin mä korjaan tuon yhden kynnen, että se on vähän samaa sarjaa muiden kynsien kanssa, niin korjaan sen tässä samalla ja sitten tehdään sellainen syksynen rokahtava kynsilakkaus. Ja tää on niin kuin joku vaan. Tää on varmaan Anttilasta ostettu ja sitähän ei enää ole, mutta mä en tiedä saisiko näitä sitten jostakin, mutta ainakin vastaavia niin kuin ihan tällaisia jotain markettituotteita, niin varmasti on sitten vielä saatavilla, jos tällainen accidentti käy. Ja sitten jos ei halua niin kuin kaikkia leikata lyhyeksi tuon yhden niin kuin kynnen katkeamisen takia, niin katsotaan, mitä näille voi sitten tehdä. Ja nyt mä käännän vähän tuota kameraa, että te näette mun kynsihommat paremmin. No niin, ja nyt ihan ensin mä otan tosiaan tämän. Tää on aivan räjähtänytkin koko laatikko jo, mutta mä oon tätä silloin tällöin aina niin kuin käyttänyt. Ja aina se on ihan hyvin kuitenkin toiminut. Ja mulla on aina nämä käyttöohjeet, koska mä käytän niin harvoin, niin ei meinaa sitten muistaa. Niin ensin tuossa on, että valitse oikean kokoinen kynsijatke. Ja se ei saa yhtään sitten ottaa tuonne reunoille, niin se olisi varmaan tämä sitten. Tämä on nelosnumero. Ja mä vähän tuota omaa kynttä vielä pyöristän tuosta. Se on jäänyt vähän tuollaiseksi neliönmuotoiseksi, niin tasataan nämä reunat täältä pois. Ja sitten aina ihan ensimmäisenä, niin mä katson, että missä mun pullo, niin mä ihan, tää on joku halppis kynsilakan poistoaine, niin tällä ihan vaan käyn kaikki kynnet läpi. Vaikka mulla ei ole nyt ollut kynsilakkaa pariin päiväänkään, niin tällä saa kaikki niin kuin käsivoiteen jämät ja jos on laittanut kynsiöljyä ja kaikki semmoset saa pois, että tarttuu tuo lakka sitten paremmin. Eli brush on gel oli tämä. Toivottavasti nämä ei ole ihan kuivaneita vielä. Wow, tää on kyllä, tästä nyt niin kuin puuttuu joku. Tää on nyt ihan kyllä kuivanut. Mutta mä luulisin, että koska tää on tuo niin kuin se liimaosa, niin mä haen vaan kynsiliimaa pikkuhetki. No niin, eli tällainen. Mä en tiedä, tääkin on taas joku, ei oikein mikään merkki, mutta tää on ihan kynsiliimaa niin kuin tekokynsille. Ja tää näyttäisi nyt vielä toimivankin. Ja tätä piti laittaa sitten tähän tekokynnelle. Tuohon kiinnitettävään osaan. Ja sitten mä laitan sen tuohon kynteen. Sitten se on tämän näköinen. Siitä leikataan tuo ylimääräinen pala sitten pois ja viilataan sitten samanmuotoiseksi, mitä muutkin on. Niin sitten täällä ohjeessa luki, että levitä pieni määrä brush cleaneria, eli tätä. Ja tällä saa sitten häivytettyä tuon saumakohdan. Niin mä laitan tätä vähän siihen. Ja tää on ainakin niinku, näyttää täällä ihan juoksevalta täällä. Ja nyt tää on siis tämän näköinen ja se on vähän kuivahtanut tuosta, niin mä leikkaan vaan tuon ylimääräisen palan tuosta pois. Ja sitten viilaan tän kynnen, niin kun, että se on samanmuotoinen kuin mun muutkin kynnet.
No, nyt se on tarpeeksi oman kynnen näköinen. Ja sitten vielä tuota saumakohtaa ihan vähän tästä hion, mutta en kovin hirveästi, koska siihen tulo koristeitakin vielä päälle. Niin. Ja täytyy varoa sitten, ettei omaa kynttä yhtään sitten tulisi hiottua, että vaan tuota niin kuin jatkekohtaa. Ja sitten tulee aluslakka kaikkiin. Mulla on tässä ihan Avonin tällainen Nail Expert Gel Strength Base Coat. Niin mä laitan tätä kaikkiin kysiin. Ja mä muistin just, että mä oon joskus tilannut Kiinasta tällaisia, mitkä auttaa kynsien lakkauksessa, niin mä koitan niitä samalla. Eli ne tulee ihan vaan tuohon kynsien... My gosh. Kynsien reunoille. Eli täytyy olla hiljaa. Niin. Näillä sitten pitäisi olla helppo lakata. Ja syksyiseksi sävyksi valitsin Avonin Gel Finish kynsilakan. Ja tää sävy on... Joku, mitä ei nyt näy. Se on veriperry. Ja tällä sitten vaan ihan normaalisti lakkailen kynnet. Nyt on kynnet lakattu ja suihkutan siihen päälle vielä Avonin Nail Expert Liquid Freeze Quick Dry Nail Spray. Eli pikakuivattavaa tällaista suihketta, niin saadaan nämä nopeampaa kuivaksi ja päästään sitten liimailemaan niittiä. Ja mä tosiaan laitoin nyt vain yhden kerroksen tuota kynsilakkaa, koska tää on aika peittävä ja tarpeeksi peittävä, ja sitten kun tähän tulee vielä niitä koristeita päälle, niin päästään sitten pian nopeampaa koristelemaan, kun laittaa vain yhden kerroksen. Ja sitten päästään koristelemaan. Mulla on, nämä on jälleen kerran Avonin tuotteita, tällaisia pieniä niin kuin kynsiniittiä. Täällä on erilaisia ja eri värisiä, kultaista ja hopeaa. Niin piti se vielä sanoa, että mulla on niin paljon Avonin tuotteita, että niitä tulee sitten myöskin käytettyä, koska mä oon itse edustaja, niin... Mulla on näitä aika paljon Avonin tuotteita käytössä. Ja mä mietin nyt, että laittaisinko mä tällä oikein liimalla vai laitanko mä sitten tällä värittömällä kynsilakalla. Voi myös kiinnittää noita niittiä. Mutta mä voisin nyt ehkä laittaa oikein tällä liimalla, niin ne pysyy sitten paremmin. Ja tuossa on tosiaan se jatkettokynsi. Siihen jäi ihan pieni tollanen niinku... raja, mutta koska siihen tulee koriste päälle, niin mä en siihen sitten sen enempää aikaa kuluta. Että muuten se niin kuin ihan sulautuu mun mielestä hyvin tänne joukkoon, että ei, jos et tietäisi, että siinä on jatke, niin ei välttämättä sitten niin kuin huomaisi. Mutta nyt näitä koristeita. Laitan ensin tuohon jatkoskohtaan nyt tuon ison koristeen. Se olisi tuon näköinen. Ja mä laitan tasapainon vuoksi ehkä sitten ehkä tuohon nimettömään myöskin samanlaisen koristeen. Ja mulla on tää kamera näkee jo vähän kaukana, mutta niissä olisi nyt tuollaiset koristeet. Ja sitten kaikkihan voisi laittaa samanlaiset, mutta koska ei, niin sitten ehkä, mä en tiedä, tämä nyt ei välttämättä kaipaisi enää muuta. Mutta ehkä mä laitan sitten vielä. Ja keskisormeen tuli tommoset. Ja sitten ehkä ihan... tasapainon vuoksi vielä pikkulilli jonkun koristeen voisin laittaa. No niin, hiki tuli, mutta sain toisen käden tehtyä. Toinen täytyy vielä tehdä, mutta
tässä olisi nyt nämä peukku, mä en laittanut timanttia. Siinä ei mulla jotenkin pysy, mutta näissä pysyy aika hyvin, varsinkin kun tähän päälle laittaisi vielä värittömän lakan. Saatan senkin vielä tehdä, mutta tosiaan tällainen rokahtava syyslakkaus tuli tällä kertaa. Ja tuosta alta löytyy mun kanavan linkit ja Kauneustuben sitten muitakin somekanavia. Kannattaa seurailla, siellä on arvontojakin ehkä aina välillä ja kaikkea muuta hyödyllistä tietoa. Niin, kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa täällä tai siellä kanavalla. Whatever. Heippa!